hän on kuollut. Nyt ollaan viimeinkin löydetty semmonen näytelmä, joka sopii meidän voimavaroihin täydellisesti. Tarkastaja! Olen tarkastaja Carter. Charlesille! Parasta viskiä, mitä olen koskaan maistanut! Ei tossa nyt kaikki mennyt ihan putkeen tossa ensimmäisessä näytöksessä. Mutta näitähän sattuu aina. Jokaisessa ensi-illassa tämmösiä pikkumokia. Nyt ei ole oikein hetki heittäytyä taas hysteerian valtaan. Mutta kun minä olen jo hysteerian vallassa, tarkastaja.